olenkin miettinyt, miksi aina vaan piilottelemme luonani, vai liittyykö tähän jotain muutakin? Kuulehan, saanko kertoa sinulle ihan mitä vaan? Saa. Tiedät, että minuun voi luottaa. Murhasin aviomieheni. Olen se nainen, jossa radiossa kerrottiin. Voi kertoa, että minun selittää. Kun olin 14, kerroin vanhemmilleni pitäväni naisista. He pakottivat minut vuosia kestäneisiin eheytyshoitoihin, ja kun ne eivät toimineet, järjestivät he minut avioliittoon sen aatelismiehen Edwardin kanssa. Anteeksi, vähän. Ai, ei se mitään. No, laitetaan se lakki kunnolla vähän, ettei kylmä. No niin, siis minä, Herlock Sons, olen tullut auttamaan sua tässä näytelmässä. Kapakkaan 3 korttelia tuonne suuntaan. Ei, arvon Jari. Tai siis arvon poliisipäällikkö. Kiitos. Sitähän sanotaan, että tiemiehen sydämeen käy suolen kautta. Se on tiemiehen sydämeen käy vatsan kautta. Siinä tapauksessa minun pitäisi mennä käymään lääkärissä. Sanoitko jotakin? En sanonut mitä! Illalla taivas on kyllä kaunis. Vaikka ei ole aurinkoa, valoa silti löytyy. Tähdet loistavat ja kuu on kirkkaimmillaan. Mutta ne eivät silti pidä vertoa sinun silmillesi. Niin kirkkaat ja valoa täynnä, mistä voi nähdä huomisen. Aisa, kukaan ei ole sanonut minulle koskaan mitään noin kaunista. Yes! Mun lempibiisi tältä albumilta on kyllä Ei mun oo hyvä olla yksin. Mä jotenkin samaistun siihen. Well. What do we have here? A fellow traveler. The dog looks up at John and its eyes are pleading for warmth and companionship. Come here, boy. Kneeling down, he asks the dog. You're freezing, huh? Alright. Let's share the fire. John welcomes the dog, recognizing the potential for companionship and this journey of self-discovery. Over time, John and the dog form a deep bond as they confront the chilly challenges of the wilderness together. Petting the dog, John asks, "You've been a loyal friend, haven't you? I think I'll call you Ole." Ollie backs his tail in response, a testament to the power of their connection. Katso nyt näitä maisemia. Eikö ole niin kaunista? No, onhan tuo kaunista, mutta ei se sinun kauneudelle vedä peltoja. No äläs nyt! Kuule, minä olen aivan vakavissani. Mä en olis uskaltanut edes kuvitella niin sinunlaisesta ihmisestäsi, ja se päivä kahvelassakin kun vaikutti niin tavalliselta, kunnes no, sinä tulit ovesta sisään. En minäkään olisi osannut arvata, jos olisit silloin kertonut, että tulisin rakastamaan sinua vielä joskus näinkin paljon. Olisin ollut vain huvittunut!